No niin, Elmeri Hämäläinen Pasapändystä. Teillä oli tuossa äsken peli tuota HSK:n joukkuetta vasta Haaparannasta. Miten peli susta sujuu? No ihan hyvin. Joo, teille tuli siinä voitto ja tiukkoja tilanteita oli. Joo. Miten muuten on vanhempien ikäluokan väliturnaus sulla sujunut? Ihan hyvin. Vähän kovempaa vauhtia on kuin pienemmissä, mutta hyvin on omasta mielestä pärjännyt. Hyvä. No entä kysytäpä isoveli Ville, mitä mieltä olet, miten on pikkuveli pärjännyt? Ihan hyvin, vähän koko eroa. Joo, joo. Sulla peli sujuu hyvin? Joo, ihan hyvin. Joo. No mites teillä muuten on joukkue täällä, missä te olette majoittunut? Tuossa Skandinissa ollaan. Joo, kaikki on mennyt ihan hyvin. Hyvä. Ei muuta kuin tsemppiä teille jatko. Kiitos.